Terve. Tämä on kolmas osa videoblogisarjasta, jossa piirretään ja väritetään sarjakuva ruutu ihan reaaliajassa. Eli toi tosiaan menee siinä ajassa, mitä mä oon sitä värittänyt. Ja mä oon jakanut tämän sarjakuvaruudun tekemisen kolmeen videoon, koska mittaa tulisi muuten liikaa ja varsinkin tässä osassa tämä asia, mitä mä aion pöpöttää, on aika raskasta. Edellisissä osissa kerroin jo pari pointtia siihen, miksi kirja on parempi kerrontaväline kuin sarjakuva tai kirjallisuus ylipäätään. Ja nyt siis kolmas pointti. Kirjatekstissä voi rajata asioita paljon tehokkaammin kuin sarjakuvassa. En siis puhu kuvan rajaamisesta, vaan mukaan otettavien asioiden. Yksi työkalu tähän on tarinan kertoja. Kirjallisuudessa paljon enemmän mahdollisuuksia kuin sarjakuvassa tai elokuvassa. Juuri tästä johtuen. Tämä mun Mannerheim tai Manchu-hankkeeni on oikeastaan taidesarjakuva, joka ei näytä taidesarjakuvalta. Se näyttää genresarjakuvalta, mitä se ei ole. No, toivottavasti tämä selviää vielä tässä. Vähän taustaa. Mun galleriakriitikkoni on katsonut jotain näitä vlogeja ja hän oli hieman nyreissään siitä, kun siitä yhdestä jaksosta, missä mä kerron, että mä oon päättänyt vielä hieman korjailla tätä sarjakuvan sisältöä. Hän oli sitä mieltä, että hän oli juuri tätä aikaisemminkin ehdottanut, mutta minä olin taas torjunut mukamassa ne ehdotukset. Tässä on tosiaan työn alla muutama irrallinen sarjakuvaan lisättävä ruutu. Edellisissä osissa kerron enemmän tuosta ja palataan tähän galleriakriitikkoasiaankin myöhemmin. Aiheena on siis kertojan näkökulma. Siitä mä opin jo lukiossa, että kirjassa voi esiintyä objektiivinen tai subjektiivinen kertoja. Tai joskus jopa molemmat silloin, kun romaani on jaettu osiin, joissa asioita tarkastellaan eri kertojien näkökulmasta. Wikipedia näyttää puhuvan tämmöisestä kuin ekstradiegeettinen ja intradiegeettinen kertoja. Voitte käydä tsekkaamassa sieltä noin vähän vaikeita sanoja, niin mä pysyn näissä vähän yksinkertaisemmissa termissä nyt tässä nopeassa esityksessäni. Voi siis olla jokin korkein taso, jolloin kertoja on tällä tavalla hierarkisesti kaikkein ylempänä. Hän ei ole mukana siinä kertomissa tilanteissa, vaan pysyy poissa teoksen tarinamaailmasta. Tämmöinen objektiivinen kertoja hallitsee tarinansa ja on sen ulkopuolella. Hänellä ei ole rajoitteita, mennyt ja nykyhetki ja tuleva paikka ja aika ei estä kerrontaa. Tämmöinen kaikki tietävä kertoja voi nähdä samanaikaiset tapahtumat eri paikoissa esimerkiksi. Hänen ylemmyyttään voi kuvailla esimerkiksi siten, että hän voi paljastaa henkilön sisäisen elämän lainaamalla hänen ajatteluansa tai puhettansa. Sarjakuvassa tietysti ajatuskuplia ja niin poispäin. Minä en tässä näytä kenenkään muiden ajatuksia kuin tämän päähenkilön. Subjektiivisella kertojalla tarkoitan tässä semmoista jo usein oman elämänsä päähenkilöä, joka siis kertoo tarinaa. Ja silloin se kertomus voi tietenkin olla mitä tahansa. Enemmän tai vähemmän objektiivinen, enemmän tai vähemmän totta. Tämmöinen kertomus on myös päiväkirja, eli siinä on sen henkilön omen sanoin tapahtumista. Kannattaa muistaa, että kertoja on aina olemassa tekstissä. Ja sarjakuvakin on olemassa laajasti ymmärrettynä teksti. Se on vain semmoinen teksti, jossa on muitakin merkkejä kuin kirjaimia. Eli objektiivinen kertoja taas on tämmöinen jumala, joka tietää enemmän asioita kuin kukaan kirjan henkilöistä. Objektiivinen kertoja siis ikään kuin leijuu tarinan ulkopuolella. Hän tuntee historiat, on ollut olemassa ennen kuin kertomus alkaa ja jatkaa olemassaoloa, vaikka kaikki tarinan henkilöt kuolisivat. Objektiivinen kertoja tietää kaiken, mitä siinä maailmassa tapahtuu. Kertoja voi olla myös jonkinlainen välimalli objektiivisen ja subjektiivisen väliltä. Esimerkiksi jonkinlainen päähenkilön sielu, joka katselee tai kertoo vaikkapa kuolleen hahmon elämää. Unohdetaan kuitenkin tämä tämmöinen hifistely ja pysytään näissä kahdessa kertojatyypissä objektiivisessa ja subjektiivisessa. Ja mitä se tarkoittaa sarjakuvan kannalta. Tuossa muuten nyt piirretään tämmöistä, tai lähdetään värittämään kahta tämmöistä muuta ruutua, jotka liittyy tähän samaan kohtaukseen, eli sisäkuva tästä samaisesta ravintolavaunusta, joka tuossa äsken väritettiin, ja sitten ulkokuva, lähikuva siitä ravintolavaunusta. No niin, juu. Pitkään kun mä tein itse sarjakuvia, niin ajattelin että jotenkin, että tämmöinen objektiivinen ja subjektiivinen jako koskee sarjakuvassa vain tekstiä. Siis samaan tapaan kuin kirjallisuudessa. Niissä sarjakuvan tekstilaatikoissa voi olla jonkun hahmon ajatuksia, tai sitten niissä voi kuulua sellaisen kaikki tietävän kertojan ääni, eikö niin? Jostain syystä unohdin kuvan lähes kokonaan. Itse asiassa mä oon kokeillut tämmöistä subjektiivista näkökulmaa yhdessä sivun sarjassa jo vuonna 1987. Siinä oli päähenkilön nainen, jonka ulkonäkö turmeltui auto-onnettomuudessa niin, että hän ei halunnut edes katsoa itseään peilistä. Sarjan nimi oli Onnettomuus ja kuvasin siinä asioita ikään kuin hänen silmiensä kautta. Myös tekstissä tämä nainen oli niin sanottu minäkertoja.
Tekstissä siis tyypin omat sanat ja kuvissa se, mitä hän näkee. Hyvinkin subjektiivista, eikö niin? Sarjakuva vaan ei oikein tahdo toimia pelkästään tällä meiningillä. Itse asiassa on mielenkiintoista tarkastella, millaiset kuvakulmat ja kuvat sarjakuvassa kuuluu tähän subjektiivisen kerrontaan. Ensimmäinen itsestään selvä on tosiaan jo mainittu elokuvistakin tuttu keino näyttää asioita ikään kuin kertojan silmin. Ja tätä on varsinkin ammuntapeleistä tuttu moodi, niin sanottu first person shooter kuvakulma, eli suomeksi ensimmäisen persoonan ammuntapeli. Ja sitten tulee toinenkin peleistä tuttu pelaajan hahmon niskan takana leijuva kamera, joka seurailee sitä, eli third person tai kolmannen persoonan näkökulma. Tulee mieleen kuin Tomb Raider tai Alan Wake ja tämmöiset. Siinä näkymä on lähes sama kuin suoraan silmien läpi kuvattuna, kuitenkin hahmon suhde ympäristöön hahmottuu vähän paremmin niissä. Sarjakuvissa tätä on sitten vielä laajennettu niin, että kamera voi olla muutaman metrin päässä missä suunnassa tahansa. Tai sitten voidaan piirtää aivan lähikuvakertojen kasvoista. Kukaan ei pidä tätä ongelmallisena vaikka sarjakuvablogeissa. Siellä tyypit näyttää itsensä sarjakuvahahmoina ja se on ihan ok. Minäkerrontameininki. Minäkertojahan on tavallaan vastuussa siitä kertomuksesta ja näin muodon tietää myös, mitä hänen selkänsä takana tapahtuu. Tässä tulee muuten hauska ero video- ja sarjakuva välillä. Nyt kertoja on objektiivinen, mutta nyt se on subjektiivinen. Mutta palataan sarjakuvien kertojaan. Edellä kuvatun kaltainen subjektiivinen kertoja toimii lyhyissä sarjakuvissa, mutta mitä enemmän tarinalla on mittaa, sitä enemmän se alkaa vaatia muita näkökulmia ja sitä objektiivista kertojaa. Tämä johtuu ihan siitä, että subjektiivinen kuva ja tekstikerronta käy sarjakuvassa äkkiä tylsäksi. Niinpä viihdesarjakuva käyttää pelkästään tämmöistä objektiivista kerrontaa, ja subjektiivinen kerronta onkin sarjakuvassa kaiken kaikkiaan todella harvinaista. Luulen, että se johtuu osittain samasta ongelmasta, mitä elokuvallakin on. Kun näillä kertoo tarinaa, peittäminen on tosi vaikeaa. Tai se ainakin paljon vaikeampaa kuin kirjallisuudessa. Esimerkiksi kirjailijan ei tarvitse juurikaan kuvailla hahmojaan. Jo pitkään on ollut vähän semmoinen trendi ja muoti, että lukijat saa tyystin kuvitella sen päähenkilön ulkonäön. Ja silloinhan se on tietysti jokaiselle mieluinen, kun se kuvittelee sen näköiseksi kuin haluaa. Ja sitten on vähän hämmentävää, kun joskus tulee vastaan kirja, missä kuvallaankin sitä ulkonäköä aika tarkkaan. Elokuvassahan tämä ei onnistu ollenkaan ja sarjakuvassakin pitäisi käyttää siitä jotain tikkuukkoja. Ja mikä taas sitten tikkuukot rajoittaisi ihan älyttömästi sitä kerrontaa sitten muuten. Teidän on helppo tsekata tämä. Ottakaa mikä tahansa sarjakuva ja katsokaa, miten pitkälle se selviää pelkästään sellaisilla elementeillä, jotka päähenkilö tuntee tai tietää. Siellä on aina mukana joku kaikki tietävä, joko sarjakuvien käsikirjoittaja tai piirtäjä, joka kertoo tai näyttää sulle asioita vähän niin kuin Jumala. Helpoin esimerkki on joukkokohtaukset, laajat maisemakuvat tai muut. Telkkarisarjoja ei voi ajatella ilman ulkokuvaa rakennuksesta. Niissä näkökulma on usein semmoinen, että se ei muuten tulisi vastaan ainakaan samalla tavoin rajattuna. Ihminen, se subjektiivinen tyyppi, on ruumiinsa vanki väistämättä. Se voi kyllä tietää paljon asioita, mutta siinä on rajansa. Paljonko jollain tietyllä hetkellä ihmisen havaintokenttään mahtuu tapahtumia ja uusia esineitä sekä asioita. Kirjallisuudessa ei ole tätä ongelmaa. Subjektiivisen kertojen maailma avartuu hitaasti, lineaaristi, semmoisena pötkönä sana sanalta, jos näin halutaan. Ja sarjakuvasta muutama esimerkki vielä lisää, eli tämmöinen subjektiivisen kertojen käyttö Emmi Valveen uudessa sarjakuvaromaanissa Armo ja sitten Lassista ja Leevistä toinen. Armo toimii suurimman osan ajasta rajatun kertojen näkökulmasta. Itse asiassa Valve on rajannut tosi paljon jopa sieltä niin kuin ihmisiä ja hahmoja ulos, joiden puhe kuuluu, mutta niitä ei näy ja muutenkin. Vaikka hän kuvaa omaa elämäänsä, hän on rajannut sieltä ihmisiä pois. Ja se on ollut ihan selkeä valinta tässä tapauksessa, ihan selkeä tehokeino. Sillä on kuitenkin pari kohtaa, joissa tämä ratkaisu syystä tai toista pettää. Tekijä lähtee kuvittamaan jonkin toisen henkilön kertomusta. Sarjakuvan visuaalisuuden näkökulmasta se on tietenkin hyvä ratkaisu ja se tuo vaihtelua, mutta sitten toisaalta se rikkoo nimenomaan tämän subjektiivisen kertojan illuusion siitä. Eihän se kertoa voi tietää, miltä joku talvinen mökki on näyttänyt jonkun toisen ihmisen mökki tai joku peltomaisema. Voipi olla kyllä niinkin, ettei kukaan muuta ihmettele kuin minä, mutta joka tapauksessa tämä on esimerkki. Lassissa ja Leevissä taas on tämmöinen subjektiivinen näkökulma loistavana huumorilähteenä, kuten vaikka tässä. Se on se pikkupojan näkökulma. Palataan sitten vielä tähän minun sarjakuvaani. Aloittaessani tein päätöksen, että koska kyseessä on päiväkirjan kuvittaminen, yritän pitää näkökulman tiukasti subjektiivisena. Se tarkoittaa samalla sitä, että en piirrä asioita, joita kertoja ei ole nähnyt tai kokenut. Jos olisin tiennyt, miten suuri ja kova haaste tämä on, niin olisin varmasti valinnut toisin.
Sitä paitsi voi kysyä, että eikös myös kuvitelma jostain tapahtumasta ole henkilön ihan oma kokemus. Subjektiivinen kokemus, mutta kuitenkin, ja virheellinen, mutta silti oma kokemus. No, mun sarjakuvassa tämä nyt on kuitenkin ajateltu tämmöiseksi tehokeinoksi myöskin, ja homma kaatuu oikeastaan kahdesta suunnasta. Ensinnäkin on ollut suunnattoman vaikea selvittää, miltä kyseinen maailmankolkka Mantsuria näytti pitkälle 100 vuotta sitten. Ja lista mahdottomuuksista on pitkä, voitte kuvitella. Sellaisen listan kärjessä on tietenkin todellisten ihmisten ulkonäkö. Eli jos ei ole mahdollista päästä tässä kunnon lopputulokseen, niin miksi edes yrittää moista kikkaa? Jälkiviisana on tietenkin helppo olla, jos että ei olisi kannattanut. Toinen ongelma liittyy lopputulokseen. Sotaa käsittelevien sarjisten lukijalla on aloituksena juurikin se objektiivinen jälkiviisas näkökulma, jossa suuret ihmisjoukot, monimutkaiset aseet ja kaupungit sekä maastot esitellään havainnollisesti ja näyttävästi. Harvalla meistä on valokuvamuisti, mutta tässä tapauksessa päähenkilölläni ikään kuin olisi. Tämmöisen totutunlaisen sotasarjakuvan näkökulma on siis aina tyystin eri kuin omaa tehtävänsä suorittavalla sotilaalla, joka reaalimaailmassa on olosuhteista johtuen lähinnä kuulopuheiden varassa. Eihän tiedä yleisistä sotatapahtumista eikä tunne kaikkien aseiden ja rakennusten yksityiskohtia. Palataan siihen, mistä puhuin alussa. Galleriakriitikkoni olisi halunnut minun kuvittavan kuulopuheita, siis käyttävän objektiivista kertojaa, mikä olisi tietysti tuonut mukanaan paljon lisää toimintaa, räjähdyksiä, mutta toisaalta se olisi myös tuhonnut sarjakuvan subjektiivisen näkökulman. Nyt minä yritän avartaa kuvaa tässä näiden korjausten myötä, yritän muuttaa painotuksia ilman, että menetän subjektiivisen näkökulman. Tässä liikutaan kuitenkin rajoilla. Esimerkiksi aiemmissa videoissa näkynyt laiva on ok, koska se oli tehty postikortin pohjalta, voi väittää, että Mannerheim olisi nähnyt kyseisen postikortin. Ja lisäksi oli vielä se merimiesten kertomus samasta aiheesta. Sitten tämä kuva, joka on nyt tekeillä. Vaikka ollaan lintuperspektiivissä, kuvassa ei kuitenkaan näy mitään sellaista, mitä Mannerheim ei olisi päiväkirjassaan kertonut nähneensä. Kuvitan tässä vain hänen sanojaan. Palataan vielä siihen, miksi tämä ei välttämättä ollut kuitenkaan hyvä ratkaisu. Uskon myös, että kustantajat lukevat tätä totutusta näkökulmasta, sarjakuvan kuluttajista puhumattakaan. Ei kukaan tajua, mitä mä oon yrittänyt tässä, tai ei ne allekirjoita sitä, että tämä olisi jotenkin taiteellisesti kunnianhimoista. Enkä usko, että edes kriitikot huomaa tätä, vaikka ne yleensä on niin nokkelia. Eli tämä näyttää vaan huonolta sarjakuvalta. Ikään kuin mä en olisi osannut, vaikka loppupeleissä olen tehnyt tiukkoja taiteellisia valintoja. Valintojen päämääränä jonkin sortin taideelämys. Mutta syntyykö mitään taideelämystä, jos ja kun lukijat on tottunut lähestymään sarjakuvaa varsinkin tällä tyyllä piirrettyä aina viihteenä? Ja kuinka paljon helpommalla olisinkaan päässyt, jos olisin vain kuvittanut juttua muista sarjakuvista tuttuun tyyliin? Mutta pelastaa oikeastaan vaan ajatus, että jos sarjakuva on taidetta, niin ei ole olemassa hyvää eikä huonoa. Ja jos tämä olisi romaani, lukija tunnistaisi heti, että kyseessä on subjektiivinen eikä objektiivinen kertoja. Taiteilijan kannalta paljon kätevämpää, ja siksi kirjallisuus voittaa taas. Eli kirjallisuudessa on helpompi rajata ja käyttää erilaisia kertoja, malleja. Jos tykkäsit videosta, niin peukuta ja tilaa kanava. Seuraava kerralla jotain aivan muuta. Kiitoksia kuulemiin.